Sini-Maria Makkonen. Sinisabotage. Mä rakastan mun persialaista kissaa Maunoa. Mun ei ehkä pitänyt sanoa ehkä mun miestä, mutta mennään Maunolla tällä kertaa. Kusipäitä. Nykyään mä teen aika paljon kaikkia ketoruokia. Eli sanoisin ehkä joku ketolasagne. Huudan, viskon kamoja, kaikkea sellaista varmaan, mitä ei pitäisi tehdä, mutta aika silleen näyttävästi suutun. Niitä on kyllä tosi monta, ne vaihtelee. Musta tuntuu, että se olisi varmaan mun voimabiisi, voisi olla joku System of a Downin tyyli siltä ekalta leviltä tai toksisiltiltä. Mikähän niistä voisi olla? Mä en osaa oikein sanoa nyt, ehkä Sugar. Salainen pahe, Love Island. Onnellisuus tietenkin ja itsevarmuus, semmonen hyvä itsevarmuus, se on paras tunne. Mä muistan, että kerran me oltiin ainakin jossain siis, ne on näit sarjassa me tämmösiä ravintolaa, hotellikomplekseja keskellä jotain, aivan ei mitään, pellon keskellä sellainen, mikä vaan ilmestyy out of nowhere, kun Las Vegas, mut ei ihan niin hienona. Niin mulla on ollut ainakin yksi semmonen keikka, missä mä muistan, että kaikki oli vaan niinku mun etureisis kiinni. Että mä en pystynyt menemään lavan etureunaan, koska mun tartuttiin heti kiinni. Ja se oli mun mielestä todella outoa ja todella ahdistavaa, koska mä en ollut yhtään tottunut siihen. Mä veikkaan, että se tulee menee kyllä ehkä mun oudoin. Ja siellä oli myös ravintolapäällikkö, joka oli oudoin ihminen, mitä mä oon ikinä tavannut. Että Se varmaan ränkätään ekaksi. Mä ootin tätä kauhulla, koska mä muistan, kun Kim Kardashian oli jossain Jimmy Fallonin samanlaisessa ja sillä oli joku pee hole juttu. Mulla on viimeisin hakusanan Hakola. Hieno filteri, mikä tuli mun biisille. Ei pidä tehdä semmosia juttuja, mikä ei tunnu oikealta.